junareissu. 10 vuotta on edellisestä junareissusta aikaa. Ja nyt taas mennään. Jaha, tommoseen vihreeseen junaan pitäisi hypätä sitten. Näin. Tarjalle! Tuttu ja turvallinen Tampere. Siinä menee Nysse. Länsi-Hervantaan. Ja siinä on taksi. Lähdetään sunistaan tuonne päin. Keskustori. Tekis mieli lonkeroa, mutta minne sitä uskaltaas mennä. Tuosta aikataulusta ei oikein mitään selvää ota, että mitenkä ne oikein kulkee, kun on niin sekaista. Siinä menee 17. Mennään käymään tuo. Voi että, mä en tiedä yhtään missä mä oon, saakeli. Bussilla tuli jonnekin. Siellä on muuten ilmapalloja. Aikamoinen kasa. Tuolla on R. Mä menen kattoo juotavaa sieltä ja katsotaan löydänkö mä täältä pois. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän. Moottoritie on taas kuuma. Oikeastaan jonkin verran loskane. Vaikka aurat on käynyt, täytyy ajella vähän varovasti. Meinaa mulla on uusi auto alla. Tämmönen laatuajoneuvo. Edessä on nastat ja takana kesärenkaat. Vähän vaarallinen yhdistelmä, siksi täytyy ajaa varovasti. Ei lähde lapasesta. Tuossa justiin motorilla ohitin yhden paikan, missä oli pikappi spinnannut. Ja ilmeisesti alkaa koittaa vetää sitä pois sieltä. Tässä nyt täytyy sitten Pohjanmaalle päin suunnistella. Toivottavasti pääsen ehjänä perille, ettei tule mitään ihmeellistä. Hämylinna. Pohjoiseen päin mennään vieläkin. Ja hyvin on matka sujunut. Sitä ei voi sanoa kaikista. Meinaan pohjoiseen päin mentää. Sinne Hämeenlinna on 3 autoa ollut penkassa. Ja auttajat paikalla. Etelään päin ajaessa oli 1 auto katollaan tuolla keskipallilla. Niin kaikki vaan ymmärrä. Loskasen ja lumisen kelin vaaroja ohitustilanteessa. On hyvä, että on näin lämmin keli. Lähellä nollaan. Mulla varmaan on tankissa tosiaan välikeli -15 polttoainetta. Ei pitäis senkään kanssa tulla probleemia. Ja sit tosiaan jarrut on vähän mitä on. Edessä on varmaan toiselta puolelta palattu loppatroniseen siihen malliin. Täytyy ennakoiden ajaa ja rauhallisesti muutenkin. Ja matka jatkuu Tampereelta Pohjanmaalle päin. Taakse on saatu pitämään pään astarengasta. Kyllä nyt kelpaa taas ajella. Kunhan välttää tota äkkinäisiä jarrutuksia. Rohisee sen verran häijysti etujarrut. Joo, sitten tässä on muuten tämä sitikoille tyypillinen ominaisvika, että auto puoltaa jatkuvasti, mutta puoli vaihtelee
riippuen siitä, että kumpaan suuntaan on aikaisemmin kääntynyt jyrkästi. Sitten suuntaan se myös puoltaakin pikkusen. Tarvitsisi varmaan iskareiden yläpää tuolta remontoida. Mitäs muuta? Niin! Käsijarrua mä en oo uskaltanut vetää vielä. En tiedä yhtään jääkö se päälle vai palautuuko jarru normaaliin asentoon. Sitikoiden tyyppivika. Ja näin poispäin. Se kyllä saadaan korjattua sekin, mitä tiedän syyn. Mut tässä Tampereen Nokian rajalla tällä hetkellä ja jatketaan eteenpäin. Katsotaan päästäänkö tuota ehjänä perille. Apua ajoneuvoa. No niin, arvoisat videon katselijat. Ajoreissu alkaa lähestymään loppuaan pikkuhiljaa. Joo, tässä on jo useampi tunti ajettukin. Polttoainettakin mennyt, vaikka hurru hytket. Tiet on ollut aika hyvin aurattu ja Purun tien loppupäätä lukuun ottamatta, mutta sielläkin oli aura liikkeellä. Mä oon ollut positiivisesti yllättynyt, tässä on aika hyvät valot mun mielestä. Kattoo Hiluxiin verrattuna, tässä on kyllä hyvät valot. Voipi olla, että mä virittelen vähän jotain lisäpitkiä tuonne ja sivulle ja katolle äärivaloja. Siirtotarra. Ja nyt täytyisi sitten heti alkuviikosta alkaa tuota vähän osia haalimaan ja katsastusremonttia alkaa tekemään, että saisi leimaan tämänkin penkkiin. Joo. Pelaruksella taas on tehty lumitöitä tänäkin talvena ja eikä tule hiki lumitöissäkään. Se on muuten tällainen pirssi, minkä mä hommasin nyt. Citroen Jumperi. 1.9 turbo diesel. Kyllä voimaa löytyy. Valmiiksi tarrotettu. Pystyn huoletta tälläin pitkäaikaistyöttömänäkin ajelemaan, kun ihmiset luulee, että olen hommissa. Eihän siinä mitään. Tämmönen komea peli. Tällä puolella on kans tarroja.